Tervetuloa kaikki tänne Porin vapaaseurakuntaan Raamattu-tunnille. Viime kerralla täällä käsittelimme Jumalan koko sota-asua Efesolaiskirjeen 6. luvun mukaan ja tänään sitten saamme jatkaa tuosta samasta aiheesta. Tervetuloa kaikki tähän lähetykseen, jotka täällä salissa on ja jotka sieltä netin kautta katselette. Aloitetaan rukouksella. Kiitos, rakas Jeesus, siitä, että sinä olet meidän kanssamme jokaisena päivänä. Kiitos, Jeesus, siitä, että sinä olet lahjoittanut meille kaiken, mitä elämään ja jumalisuuteen tarvitaan. Kiitos, Herra, siitä, että sinä olet antanut meille koko sota-asun, jotta kaikki suoritettua me voimme pysyä pystyssä ja selviytyä voittajana, Herra, sinun avullasi kaikesta. Kiitos, Herra, sinun sanastasi, joka meitä opettaa ja neuvoo meitä, kuinka meidän tulee Jumalan sotia täällä maan päällä käydä. Ja kiitos todella siitä, että sinä olet meidän kanssamme jokaisena päivänä maailman loppuun saakka. Kiitos siitä, että sinä lähetit Pyhän Hengen tänne alas maailmaan meidän kanssamme. Ja Pyhä Henki on puolustaja, auttaja, vierellä kulkija, rohkaisija. Ja me saamme turvallisin mielin, Herra, sinun kanssasi kulkea. Kiitos siitä, että saamme pyytää, Herra, että siunaat tämän Raamattu-tunnin ja avaat meille jälleen, Herra, sanasi rikkauksia. Näin me rukoilemme yhdessä Jeesuksen nimessä. Aamen. Ja tässä tulee taas samaan aikaan noita dioja siellä netin kautta ja sitten täällä salissa myöskin, että älkää häiriintykö siitä, että tässä vähän sitten mennään sitten pyöritään suuntaan ja toiseen. Viime Raamattotunnilla puhuttiin siitä, kuinka Herra haluaa vahvistaa ja voimistaa taistelua käyvän sotilaansa sisäistä olotilaa Pyhän Henkensä kautta. Sen jälkeen Paavali kehoitti pukemaan päälle tai ihan sanatarkasti vastaanottamaan Jumalan koko sota-asun voidaksemme kestää perkeleen kavalat juonet ja selviytyä voittajana näissä kaikissa tilanteissa täällä maan päällä. Luimme ja tiedämme, että vastustajamme eivät ole liha ja veri, vaikka lihamme ja veremmekin sotii Jumalan tahtoa vastaan täällä maan päällä, vaan meidän taistelumme on pimeydessä hallitsevia maailman valtiaita vastaan, pahuuden henkiolentoja vastaan taivaan avaruuksissa. Niitä vastaan me käymme sotaa. Ja tästä me näemme, että taistelu ei sinällään ole helppo. Meidän ei Raamatun mukaan tule pukeutua tuulipukuun tai verkkapukuun tai johonkin inhimilliseen varustukseen, mihinkä voisimme turvautua, vaan Jumalan antamaan varustukseen, Jumalan antamaan koko sota-asuun. Ja miksi me pukeudumme siihen, Raamattu sanoo, voidaksemme pahana päivänä tehdä vastarintaa ja kaikki suoritettuamme pysyä pystyssä. Niin kuin Jeesuskin vahvistui erämaassa vihollisen koetuksissa, hän selviytyi voittajana ja palasi hengen voimassa. Ja mekin voimme vahvistua tässä sodankäynnissä silloin, kun me selviydymme voittajana ja saamme jälleen jatkaa matkaa sitten kappaleen matkaa eteenpäin voimakkaampana. Herra haluaa siis, että selviydymme tästä taistelusta voittajana. Siksi Raamattu kehoittaa meitä ottamaan vastaan Jumalan koko sota-asu. Hengellistä sodankäyntiä ei tule meidän elämässämme täällä alhaalla maan päällä vain yhtenä päivänä, vaan useasti hengellisen elämän aikana. Ja ne ovat kestoltaankin hyvin eri mittaisia nämä vihollisen niin kuin juonet ja hyökkäykset meitä kohtaan. Danielin kirjassa muun muassa kerrotaan 10. luvussa ja jakeessa 13, kuinka Persian valtakunnan enkeli ruhtina seisoi vastustamassa Danielille sanomaa tuovaa miestä 21 päivää ennen kuin voitto saatiin. 21 päivää kesti taistelu tuolla henkivalloissa siitä, että Jumalan sanoma päästiin tuomaan. Ilmestyskirjassa puhutaan Smyrnaan seurakunnalle, että sen oli oltava ahdingossa 10 päivää.
Näitä taisteluita on siis erilaisia ja ne ovat kestoltaan eri mittaisia, mutta olipa taistelu sitten lyhytkestoinen tai pitkäkestoinen ja olipa hyökkäykset pienempiä tai suurempia, niin kuitenkin aina Jumalan tahto on se, että voisimme kaikki suoritettuamme pysyä pystyssä. Ja sitä varten Raamattu kehoittaa meitä ottamaan vastaan Jumalan antama koko sota-asu. Muistamme tästä Efesolaiskirjeen taustasta sen verran, että Paavali kirjoitti tämän Efesolaiskirjeen hyvin luultavasti ollessaan itse vankeudessa Roomassa 60-luvulla. Tällaisen roomalaisen sotilaan katseleminen oli hänelle aivan kuin arkipäivää. Hän Kristuksen tähden syyttömänä oli vankilassa ja katseli näitä roomalaisen sotilaan sotavarustuksia ja Pyhä Henki siinä puhui hänelle, että Jumala on antanut meille tällaisen taisteluvarustuksen, meille Kristuksen sotilaille, jotta voimme pahana päivänä tehdä vastarintaa ja kaikki suoritettuamme pysyä pystyssä. Meidän aseenamme ovat siis Efesolaiskirjeen 6. luvun mukaan totuuden vyö, vanhurskauden haarniska, alttiuden kengät, uskon kilpi, pelastuksen kypärä, hengen miekka ja hengessä rukous. Näitä sota-asun osia on 7. Ja Raamattuhan kertoo meille, että luku 7 Raamatussa on aina tällainen täydellisyyden luku. Jumalan sota-asu on siis täydellinen ja se suojaa joka puolelta. Silloin kun me olemme sen ottaneet vastaan ja päällemme pukeneet. Voimme olla aivan rauhassa ja turvassa tässä sota-asussa. Mutta ennen kuin menemme näihin Jumalan sota-asun eri osiin, Raamattu sanoo, että se on puettava päälle tällaisena kokonaisuutena ja ottamaan Jumalan koko sota-asu päälle. Jos jätämme osan pukematta päällemme, niin meidähän voi käydä niin kuin eräälle Israelin kuninkaalle kävi, joka lähti profeetta Miikan varoituksista huolimatta taisteluun aramilaisia vastaan. Ja täällä Raamattu sanoo ensimmäisen kuningasten kirjan 22. luku ja jae 34. Mutta eräs mies, joka oli jännittänyt jousensa ja ampui umpimähkään, satutti Israelin kuningasta vyöpanssarin ja rintahaarniskan väliin. Niin tämä sanoi vaunujensa ohjaajalle, käännä vaunut ja vie minut pois sotarinnasta, sillä minä olen haavoittunut. Mutta kun taistelu sinä päivänä yltyi mistään, jäi kuningas seisomaan vaunuihinsa päin aramilaisia, illalla hän kuoli. Raamatussa mainitaan, että vihollinen lähettää pahan palavia nuolia liikkeelle, tavoitteenaan haavoittaa ja lopulta tappaa Herran soturit. Jos meillä on puutteita varustuksessamme, olemme huolimattomia tai välinpitämättömiä tässä hengellisessä sodankäynnissä, niin meitä voidaan satuttaa aivan kuin yllättäviltä tahoilta, niin kuin tässä tämä aramilainen mies umpimähkään ampui ja sattui olemaan aukko Israelin kuninkaan. Hän oli lähtenyt tällai puoli huolimattomasti tähän sotaan ja hän sitten haavoittui ja myöhemmin kuoli. Ja näemme todella tästä, että tämä taistelu täytyy ottaa tosissaan, mutta samaan aikaan sanomme sen, että todella tämä Jumalan koko sota-asu, kun se on päällemme puettu, se suojaa meitä täydellisesti silloin, kun se on otettu vastaan ja päällemme puettu. Siksi meidän täytyy Raamattua lukea tarkasti. Ja tämä Jumalan koko sota-asun päälle pukeminen ei ole mikään tällainen suoritus tai tällainen, vaan Raamattu sanoo Roomalaiskirje 13:14, pukekaa päällenne Herra Jeesus Kristus. Älkääkä niin pitäkö lihastanne huolta, että himot heräävät. Pukekaa päällenne tai ottakaa päällenne Herra Jeesus Kristus. Nämä kaikki 7 sota-asua, mitkä tässä, tai sota-asun osaa, mitkä Raamattu luetteli, kaikki ne ovat Kristuksessa, Jeesuksessa meille lahjoitetut.
ja Jeesus haluaa ne lahjoittaa ja pukea päälle. Ja meidän Herran sotilaiden tehtävä on rukouksessa, uskossa vastaanottaa nämä. Ja silloin kaikki niin kuin varustus, mitä Jumala antaa, niin se todella riittää meille. Luetaan vielä Raamatusta, että mitä nämä sota-asut tai sota-asun osat ovat. Ne on mainittu siellä Efesolaiskirjeen 6. luvussa ja jakeesta 14 eteenpäin, jota tänään käymme. Seisokaa siis kupeet totuuteen vyötettyinä ja olkoon pukunanne vanhurskauden haarniska ja kenkinä jaloissanne alttius rauhan evankeliumille. Kaikessa ottakaa uskon kilpi, jolla voitte sammuttaa kaikki pahan palavat nuolet. Ja ottakaa vastaan pelastuksen kypäri ja hengen miekka, joka on Jumalan sana. Ja tehkää tämä kaikella rukouksella ja anomisella, rukoillen joka aika hengessä ja sitä varten valvoen kaikessa kestäväisyydessä ja anomisessa kaikkien pyhien puolesta. Ja minunkin puolestani, että minulle kun suuni avaan, annettaisiin oikeat sanat rohkeasti julistaakseni evankeliumin salaisuutta, jonka tähden minä olen lähettilänä kahleissa, että minä siitä rohkeasti puhuisin niin kuin minun puhua tulee. Tässä todella mainittiin nämä Kristuksen sotilaan sota-asun osat. Ensimmäisenä taisteluvarustuksesta mainittiin totuuden vyö. Seisokaa siis kupeet totuuteen vyötettyinä. Sotilaalla vyö oli se osa sota-asua, joka piti sen koossa. Jos vyö aukesi, niin sotilaan viitta tai haarniska pelmahti avoimeksi ja siinä oli mahdotonta käydä eteenpäin, liikkua tai sotia. On ensiarvoisen tärkeää, että tämä vyö sotilaalla oli tiukasti kiinni ja että se pysyi paikoillaan. Tänä päivänä me näemme yhteiskunnassamme, että kun tämä totuuden vyö on eri suvaitsevaisuuden, tasa-arvon, kunnioituksen ynnä muiden nimissä avattu, niin kompastelu on alkanut. Jesaja sanoo tästä jo 700 vuotta ennen Kristuksen syntymää. Jesaja 59 ja 14. Oikeus työnnetään takaperin ja vanhurskaus seisoo kaukana, sillä totuus kompastelee torilla, suoruus ei voi sisälle tulla. Niin oli totuus kadonnut ja joka pahasta luopui, se ryöstettiin paljaaksi. Herra näki sen ja se oli hänen silmissänsä paha, ettei ollut oikeutta. Me näemme todella siitä, että tänä päivänä tämä totuus on alkanut yhteiskunnassamme sen merkitys ja voima kadota. Valhe on saanut sen sijaan sijaa ja otetta enemmän, on valeuutisia, valemediaa, hengellisessä mielessä valheprofeettoja, valheihmeitä. Vihollinenkin yrittää pukeutua valkeuden enkeliksi. Ja Raamattuhan sanoo, että sielun vihollinen on kaiken valheen isä. Ja hän punoo erilaisia valheita myöskin. Jumalan valtakunnassa taas totuus on kaiken koossa pitävä voima ja kaiken perustus, niin kuin tässäkin ensimmäisenä sanottiin, totuus. Pilatus kysyi Jeesuksen ristiin naulitsemisen aattohetkinä, mikä on totuus? Ehkä parempi kysymys olisi ollut, että kuka on totuus? Jeesus nimittäin itse sanoi Johanneksen evankeliumi 14 ja 6, minä olen tie, totuus ja elämä. Ei kukaan tule isän tykö muutoin kuin minun kauttani. Jeesuksen kautta ihminen löytää tien taivaaseen, totuuden, jonka varaan voi elämänsä rakentaa ja todellisen elämän Jumalan yhteydessä. Raamattu sanoo, että Jeesus oli täynnä armoa ja totuutta.
sellaista täyteyttä Jumala meidänkin elämäämme haluaa, että voisimme olla täynnä armoa ja täynnä totuutta. Kun olemme elämämme Herran käsiin antaneet, Jumala aloittaa silloin hyvän työn meidän elämässämme. Monella ennen uskoon tuloa elämä oli rakennettu valheiden, pettämisen, kieroilun ja tällaisten varaan, mutta kun Jumala alkoi tekemään työtä meidän sisimmässämme, niin Jumalan työ meidän elämässämme vie aina totuutta kohden. Psalmissa 51:8 Raamattu sanoo, katso totuutta sinä tahdot salatuimpaankin saakka, ja sisimmässäne sinä ilmoitat minulle viisauden. Totuutta Jumala tahtoo salatuimpaankin saakka. Jeesus tahtoo sitä, että Raamatun totuus ja ylipäätään kaikkinainen totuus saisi johtaa ja hallita meidän elämässämme. Aina salatuimpaankin saakka. Ihan niihin pieninkin yksityiskohtiin, mitä olemme ehkä voineet joskus varjella tai jotain. Olemme ehkä tuoneet ne isommat synnit ja isoimmat asiat Herralle tiettäväksi. Mutta totuutta Jumala tahtoo meidän elämässämme salatuimpaankin saakka. Mikä on se väline, jonka kautta totuus saa meissä yhä syvemmin ja enemmän sijaa? Jeesus sanoo täällä Johanneksen evankeliumi 8:31. Jos te pysytte minun sanassani, niin te totisesti olette minun opetuslapsiani ja te tulette tuntemaan totuuden ja totuus on tekevä teidät vapaiksi. Totuuden voi siis tuntea ja totuus on Jeesus. Myös hänen sanansa on totta ja sillä on tervehdyttävä vaikutus. Se tekee ihmisen vapaaksi. Miten monet tuhlaavat aikansa ja voimiansa siihen, että pääsisivät tänä päivänä sisäiseen vapauteen elämässään. He etsivät sitä joogasta, työsuorituksista, meditaatiosta, tarotkorteista tai muista tämän kaltaisista, mutta totuuden ja rauhan voi saada vain Jeesukselta. Sitten Raamattu sanoo, että seurakunnan tulisi olla totuuden pylväs ja perustus. Majakka, joka loistaa totuutta. Jos seurakunnan julistuksesta ihminen ei löydä totuutta tässä yhteiskunnassa ja elämässä, mistä sen sitten voi löytää? Seurakunnan tulisi olla totuuden pylväs ja perustus. Muistaen sen, että Jeesus oli täynnä armoa ja totuutta. Mutta kuten muistamme Raamatusta, totuus tekee meidät vapaiksi ja se parantaa meidän elämämme. Ja Jeesuksen kanssa saamme armossa, vapaudessa ja totuudessa jatkaa matkaamme eteenpäin. Mutta Paavali rohkaisee nuorta työtoveriaan Timoteusta 1 Timoteus-kirjeen 3:15. Sanoi nimenomaan, että jos viivyn, sinä tietäisit, miten tulee olla Jumalan huoneessa, joka on elävän Jumalan seurakunta, totuuden pylväs ja perustus. Ja seuraavassa Timoteuskirjeessä, 2 Timoteuskirjeessä 2:15, Paavali kehoittaa Timoteusta, pyri osoittautumaan Jumalalle semmoiseksi, joka koetukset kestää, työntekijäksi, joka ei työtään häpeä, joka oikein jakelee totuuden sanaa. Siis seurakunnasta löytää totuuden. Sitten Raamattu jatkaa vielä tästä totuuden vaikutuksesta meidän elämässämme. Että olisi tärkeää, että totuus saa hallita sydämissämme ja ajatusmaailmassamme. Filippiläiskirjeen 4:luvussa ja jakeessa 8. Tämä filippiläiskirjekin oli vankilakirja, niin Paavali siellä kehoittaa. Ja vielä veljet, kaikki mikä on totta,
mikä kunnioitettavaa, mikä oikeaa, mikä puhdasta, mikä rakastettavaa, mikä hyvältä kuuluvaa, jos on jokin avu ja jotakin kiitettävää, sitä ajatelkaa. Mutta mitä meidän tuli ajatella Raamatun mukaan? Tässäkin asiayhteydessä meidän ajatusmaailmassa ensinnä meidän tulisi ajatella kaikki, mikä on totta. Varmasti Paavalikin siellä vankilassa olisi ollut kiusaus ajatella, että minä olen täällä syyttömästi, ajatella niin kuin negatiivisesti näistä tilanteista. Ja vihollinen kuiskutti, että ei varmaan Jumala ole sinun kanssasi noissa tilanteissa. Mutta Paavali muisti Jeesuksen sanat, että hän on kaikki, joka päivä maailman loppuun saakka heidän kanssansa. Ja sitten Paavali varmasti rupesi ajattelemaan, että kaikki, mikä on totta. Hän ei usko valheiden isää, joka sanoo, että te olette yksin ja te häviätte ja kaikkea tätä, vaan Pyhä Henki sanoi Paavalille, kaikki mikä on totta, sitä ajatelkaa. Myöskin taas toisaalta, että sekin on totta, että olemme näissä monissa ahdistuksissa. Menestysteologia taas kääntää tämän toisinpäin, että meillä ei ole koskaan mitään sotia, eikä ahdistuksia, eikä sairauksia, eikä mitään muuta tällaista. Mutta Raamattu sanoo, että monen ahdistuksen kautta pitää menemään. Ja sekin on vapauttavaa, että me tiedämme, sama kuin minä rohkaisisin meitä juoksemaan maratoniin ja sanoisin, että ketään ei tule koko maratonin aikana missään kohden tekemään pahaa, eikä jalat ei kipeydy ja ei tule paha olo missään vaiheessa. Niin minä luulen, että sitten kun jos pääsi sitten maaliin näillä ohjeistuksella, niin varmaan sanoisit, että kyllä oli niin huonot ohjeet, et puhunut sitä, mikä on totta. Mutta jos taas valmentaisin kaikki rehellisesti, että mitä erilaisia vaiheita, niin sitten kun niitä tulee, niitä kipuja ja tilanteita, niin sitten ajattelin, että no näinhän se edeltä jo tiedettiin ja osasin valmistautua ja tiesin, että näitä tulee ja selvisin siitä. Ja näin Raamattukin haluaa meidän tietävän nämä. Todella sanoin tuossa aluksi, että tänä päivänä totuutta poljetaan, mutta toisen Tessalonikaiskirjeen toisessa 10 sanotaan näin, että joillakin ihmisillä he eivät ottaneet vastaan rakkautta totuuteen voidaksensa pelastua. Tämä siis puhutaan lopun ajan ihmisistä, että heillä ei ollut rakkautta totuuteen voidaksensa pelastua. Ja mun mielestä tämä puhuu sitä, että meidän tänä päivänä tulisi ennen muuta koko elämällämme pyrkiä totuutta kohden. Rakastua totuuteen, jota Jumala tahtoo salatuimpaankin saakka meidän elämässämme. Totuutta, joka tekee vapaaksi, puhtaaksi ja saamme elää Herran vapaudesta käsin. Totuuden vyö. Pidetään se sidottuna meidän elämässämme, jotta emme aivan kuin tipahda tässä taistelussa yhtäkkiä, että emme pystykään taistelemaan sen tähden, että totuuden vyö on päässyt aukenemaan. Totuuden vyön alle puetaan vanhurskauden haarniska. Ensiksi on tietysti hyvä kysyä, että mitä sana vanhurskaus tarkoittaa. Ajattelen, että monelle suomalaiselle tämä vanhurskaus-sana ei välttämättä sano mitään. Rippikoulun opettaja kysäisi kerran Kalevi Lehtiseltä, että mitä sana vanhurskas tarkoittaa. No, rippikouluikäinen Lehtinen vastasi, että vanhaa ja hurskasta. Mutta tästä ei kuitenkaan ole kysymys. Vanhurskaus-sana voitaisiin kääntää ehkä vähän niin kuin helpommaksi suomeksi, että se on tulla Jumalalle kelpaavaksi. Sen me ymmärrämme. Mutta tämä sana vanhurskaus Raamatussa on alun perin ollut tällaista lakikieltä, joka liittyi juutalaisen oikeusistuimen toimintaan. Oikeussalissa oli 3 osapuolta. Asianomistaja, joka esitti syytöksen, sitten tuomari ja sitten syytetty. Varsinaista syyttäjää ei ollut vain 2 osapuolen riita-asia, jonka tuomari ratkaisi sitten jomman kumman hyödyksi.
Tuomari oli vanhurskas, mikäli hän ratkaisi asian lain mukaan, oikeudenmukaisesti, ilman lahjuksia ja ihmiseen katsomatta. Eli antaisi oikeudenmukaisen tuomion. Ja Raamatun mukaan Jumala on vanhurskas. Psalmissa 9 ja jakeessa 4 sanotaan, sinä hankit minulle oikeuden ja ajoit minun asiani, sinä istuit valtaistuimelle, sinä vanhurskas tuomari. Herra hallitsee iankaikkisesti, hän on pystyttänyt istuimensa tuomitaksensa, hän tuomitsee maanpiirin vanhurskaasti, vallitsee kansoja oikeuden mukaan. Jumala on siis oikeudenmukainen ja hän tuomitsee maanpiirin oikeudenmukaisesti. Jumalan oikeudenmukaisuudesta eli vanhurskaudesta käsin me kaikki ihmiset ansaitsisimme tuomion synneistämme ja rikkomuksistamme. Mutta onneksi Jumala lähetti meille Jeesuksen pelastajaksi ja vapauttajaksi. Jumalan oikeudenmukaisuus vaati rangaistuksen synneistä, ja Jumala ei tästä voinut oikeudenmukaisena vanhurskaana tuomarina tinkiä, mutta hän lähetti oman poikansa kärsimään rangaistuksen meidän puolestamme. Ja tästä asiasta sanotaan roomalaiskirjeen 3. luvussa ja jakeessa 23. Kaikki ovat syntiä tehneet ja ovat Jumalan kirkkautta vailla. Ja saavat lahjaksi vanhurskauden hänen armostaan sen lunastuksen kautta, joka on Kristuksessa Jeesuksessa. Kuinka ihana vapauttava tuomio. Kaikki, jokainen ihminen on syntiä tehnyt, mutta saavat lahjaksi vanhurskauden. Eli jokainen ihminen tulee Jumalalle kelpaavaksi Jeesuksen armosta tai Jumalan armosta sen lunastuksen kautta, joka on Kristuksessa Jeesuksessa. Jeesus maksoi sen hinnan, mikä tuli määrätä synnistä. Veren hinta. Ja vielä Raamattu jatkaa roomalaiskirjeen muutamassa kohdassa. 8. luvussa ja jakeessa 3 sanotaan näin. Mikä laille oli mahdotonta, koska se oli lihan kautta heikoksi tullut, sen Jumala teki lähettämällä oman poikansa syntisen lihan kaltaisuudessa ja synnin tähden ja tuomitsemalla synnin lihassa, että lain vanhurskaus täytettäisiin meissä, jotka emme vaella lihan mukaan, vaan hengen. Minä oikein rakastan tuota sanaa, että sen Jumala teki. Sen, mihinkä meistä kukaan ei kyennyt itse tekemään, sovittamaan ja tulemaan Jumalalle kelpaavaksi, sen Jumala teki. Ja vielä roomalaiskirje 5. luvusta ja jakeesta 1. Koska me siis olemme uskosta vanhurskaiksi tulleet, niin meillä on rauha Jumalan kanssa meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen kautta. On tämä ihanan vapauttava kirja tämä Raamattu. Olemme uskosta vanhurskaiksi tulleet. Emme tekojen ansiosta, emme minkään, kenenkään muun, vaan Jeesuksen ansiosta olemme tulleet vanhurskaaksi, eli Jumalalle kelpaavaksi. Ja Jeesus sanoo tästä vanhurskaudesta, jonka hän pukee meidän päällemme, ihanasti täällä Jesaja 61 ja 10. Minä iloitsen suuresti Herrassa, minun sieluni riemuitsee minun Jumalassani, sillä hän pukee minun ylleni autuuden vaatteet ja verhoaa minut vanhurskauden viittaan, yljän kaltaiseksi, joka kantaa juhlapäähinettä niin kuin pappi, ja morsiamen kaltaiseksi, joka on koruillansa kaunistettu. Hän pukee minun ylleni autuuden vaatteet ja verhoaa minut vanhurskauden viittaan. Jeesus pukee meidät tähän vanhurskauden viittaan. Ja kuinka ihana sana tässä oli vielä, niin kuin hän puhuu vielä tässä sitten yleisestä pappeudesta, että mekin saamme olla julistamassa tätä Jumalan vanhurskautta tässä ajassa. Että jokainen ihminen armosta saa syntinsä anteeksi ja tulee Jumalalle kelpaavaksi. Ei ihme, että vihollinen yrittää näitä palavia nuolia lähettää tähän meidän vanhurskauden haarniskaan, jotta epäilisimme ja emme uskoisi sitä todeksemme. Mutta kuinka ihana vapauttava tämä sana on, että hän on tehnyt meidät vanhurskaaksi. Ja todella tämä vanhurskauden vaikutuskin on Raamatussa sanottu, Jesaja 32:17.
Vanhurskauden hedelmä on rauha ja vanhurskauden vaikutus lepo ja turvallisuus iankaikkisesti. Iankaikkisesti. Nyt jouluna varmaan monet odottaa lahjoja ja mun mielestä ehkä lahjan parhaimpia kriteereitä, onko se hyvä lahja, on se, kuinka kauan se kestää. Jumalan lahjoittama lahja vanhurskaus Jeesuksesta sanottiin, vanhurskauden vaikutus on lepo ja rauha iankaikkisesti. Tässä ajassa ja kuoleman jälkeen me saamme olla Jumalalle kelpaavia. Tämä on ihmeellistä. Tähän Herra on meidät pukenut. Sitten menemme seuraavaan. Alttius rauhan evankeliumille. Ihan sanatarkasti tämä on käännettynä, että meillä tulisi olla kengän nauhat solmittuna ja valmiudessa viedä rauhan evankeliumia eteenpäin. Meillähän on meidän arkielämässämmekin erilaisia kenkiä eri tarkoituksia varten. On kävelykengät ja on juhlakengät ja on juoksukengät ja saappaat pihatöihin, on talvella hiihto, monotkin on kaivannut jo esiin ja sitten kesällä sandaalit. Löytyykö sinun ja minun kenkäboksistamme alttiuden kengät rauhan evankeliumille? Että nekin ollaan valmiit laittamaan päälle jokaisena päivänä. Jumala tahtoo sitä, että evankeliumi menisi meidän kauttamme eteenpäin. Tuo sana vanhurskaus saattoi olla joillekin suomalaisille tuntematon. Joillekin saattaa jopa evankeliumikin olla, että mitä tuo sana evankeliumi tarkoittaa. Mitä meidän pitäisi viedä tässä ajassa eteenpäin. Mutta Rooman valtakunnan asukkaat tiesivät, mitä evankeliumi tarkoittaa. Se oli julistus siitä, että kansalle on syntynyt uusi hallitsija. Hänen saavuttamastaan suuresta sotilaallisesta voitosta tai valtaistuimelle noususta. Ja niinpä israelilaiset luulivat, että kun Augustus nousi pitkän sisällissodan jälkeen valtaistuimelle, niin kaikkialle tuossa Rooman valtakunnassa julistettiin evankeliumia siitä, että valtaistuimelle oli noussut uusi hallitsija. Ja heille heräsi toivo rauhasta ja uudesta alusta. Mutta me tiedämme, että tämä toivo oli julistettu hengellisessä mielessä ja se oli julistettu Jeesuksesta. Jesaja 52 ja 7 sanotaan, kuinka suloiset ovat vuorilla ilosanoman tuojan jalat. Hänen, joka julistaa rauhaa, ilmoittaa hyvän sanoman, joka julistaa pelastusta ja sanoo Sionille, sinun Jumalasi on kuningas. Ja nyt tämä evankeliumi on hyvä ottaa esille juuri tähän vuoden aikaan, missä me nyt olemme. Jouluevankeliumissahan sanottiin, Luukas 2 ja 10, älkää peljätkö, sillä katso, minä ilmoitan. Ja tämä sana, minä ilmoitan, on sana evangelitsomai, eli minä ilmoitan teille evankeliumin, suuren ilon, joka on tuleva kaikelle kansalle. Teillä on tänä päivänä syntynyt vapahtaja, joka on siis sama tässä, mitä he tiesivät, niin kuin tämä sana hallitsija, vapahtaja, joka on Kristus, Herra, Daavidin kaupungissa. On syntynyt uusi Herra, Jeesus on Herra, mikä oli alkuseurakunnankin tunnustus. Ja tuolloin 2000 vuotta sitten Betlehemissä syntyi hallitsija, jonka nimi on Jeesus. Ja tänä päivänä meidän ilomme on julistaa ilosanomaa siitä, että kaikille ihmisille maailmassa on syntynyt vapahtaja, Kristus Jeesus, joka vapauttaa ja antaa ihmiselle kaikki synnit anteeksi ja pukee hänet Jumalalle kelpaavaksi, niin kuin tuo sana vanhurskaus merkitsi. Ja tähän meillä tulisi olla alttiutta. Olla valmiit kertomaan uskostamme muillekin. Ja kyllä minä ajattelen tuota Paavalia, kuinka hän siellä
oli altis vankilaolosuhteissakin, niin hän lohdutti muita, jotka saivat vapaalla kulkea, että älkää näitä minun kahleita ajatelko, että minä saan täälläkin julistaa, vaikkapa jos ei muille, niin näille vanginvartijoille saan julistaa evankeliumia. Ja hän sai lähettää kirjeitä ja viedä, ja niin kuin tänäkin päivänä on hienoa, kun meillä on nämä lähetykset ja voimme käyttää somea ja erilaisia kanavia evankeliumin eteenpäin viemiseksi. Ja toivottavasti meilläkin olisi tällainen alttius ja halu viedä evankeliumia eteenpäin, että me ei keskityttäisi johonkin tämän maailman asioihin niin paljon, vaan keskittyisimme siihen, että saisimme olla viemässä ilosanomaa eteenpäin. Raamattu kehoittaa meitä ensimmäisen Pietarin kirjeen 3. luvussa ja jakeessa 15. Vaan pyhittäkää Herra Kristus sydämissänne ja olkaa aina valmiit vastaamaan jokaiselle, joka teiltä kysyy sen toivon perustusta, joka teissä on, kuitenkin sävyisyydellä ja pelolla. Olkaa aina valmiit vastaamaan, kun joku kysyy teiltä sitä toivon perustusta. Tällaisessa sydämen valmiudessa meidän tulisi jokaisena päivänä olla. Ja tässä ei ole nyt aikaa kertoa omia kokemuksia, henkilökohtaisia tilanteita, milloin mitä ihmeellisimmissä paikoissa on avautunut evankeliumahdollisuus todistaa Jeesuksesta ja viedä evankeliumme eteenpäin, mutta hyvinkin nopeissa ja semmoisissakin tilanteissa, missä ei olisi oikein uskonutkaan, että nyt olisi semmoinen sopiva hetki, niin juuri silloin on saanut kertoa Jeesuksesta. Ja ihmiset kysyvät, ja joku sanoi tällaisenkin viisaan sanon, että elä niin, että sinulta kysytään. Että mikä on tuo ihmeellinen rauha, joka sinussa on? Mikä on tuo ihmeellinen lepo? Mikä on tuo ihmeellinen ilo, joka sinun elämästäsi välittyy? Näin minulta kysyi eräässä tilanteessa yksi ihminen, että juuri näillä sanoilla, ja siihen oli jo mahtava kertoa sitten, että mistä syystä se tulee. Minä tunnen rauhan antajan, minä tunnen ilon antajan, minä tiedän mistä lähteestä ihminen saa pelastuksen, ilon ja vapauden ja rauhan omaa elämäänsä. Ja meilläkin on täällä näitä todistusta ja rohkaisun iltoja, niin siinäkin on hyvä valmistautua ja valmentautua kertomaan sitten muillekin. Apostolien teot 20.22 Paavali sanoi, minä matkustan sidottuna hengessä Jerusalemiin, enkä tiedä mikä minua siellä kohtaa. Paavali piti omat alttiuden kengän nauhat koko ajan sidottuna. Pyhä Henki saa johtaa häntä ja hänen askeleitaan. Ja toivottavasti Pyhä Henki on saanut meidänkin elämämme askeleet sillä tavalla sitoa, että meillä olisi kaipaus ja halu rukoillen kulkea edeltä valmistetuissa teoissa, jotka Herra on meille valmistanut. Ja minä uskon, että kun me rukoillen kuljemme, niin todella ne ovat edeltä valmistetut, mutta meillä tulee olla tämä alttius rauhan evankeliumille. Filippiläiskirjeessä sanotaan näin, tehkää kaikki nurisematta ja epäröimättä, että olisitte moitteettomat ja puhtaat, olisitte tahrattomat Jumalan lapset kieron ja nurjan sukukunnan keskellä, joiden joukossa te loistatte niin kuin tähdet maailmassa, tarjolla pitäessänne elämän sanaa, olle minulle kerskaukseksi Kristuksen Jeesuksen päivänä. Tarjolla pitäessänne elämän sanaa. Sekin on mahtavaa, että me voidaan vaikka näiden YouTube-lähetysten kautta olla tarjolla pitämässä elämän sanaa. Ja ottamassa vastaan tännekin aina kirkkovieraita, ketkä tulevat. Ja sekin oli mahtava aika tuossa korona-aikana, muistan kun se alkoi. Ja alkoi nämä lähetyksetkin niin siellä missä me asutaan, niin siellä meidän naapurustossa, niin yksi ei-uskovainen naapuri soitti toisen ei-uskovaisen naapurin puolesta, että milloin tulee Pori Vapaaseurakunnasta YouTube-lähet Jumalan palveluksia. Ja sitten oli hyvä kertoa, että milloin ne tulee ja tarjolla pitää elämän sanaa
tänäkin päivänä. Ja lauluilla ja kaikilla muilla näillä mahdollisuuksilla on tarjolla pitämässä elämän sanaa. Ja pidetään huoli, että meidänkin vaikka Facebook-postauksissa näkyy paljon enemmän Kristus kuin vaikkapa jotkut tämän maailman asiat. Tarjolla pitäessä. Me emme voi ketään pelastaa, mutta me voimme tarjota evankeliumia kaikille, jotka sitä kaipaavat ja haluavat vastaanottaa. Psalmissa 110 ja 3 sanotaan, altis on sinun kansasi sinun sotaa lähtösi päivänä. Pyhässä asussa sinun nuori väkesi nousee niin kuin kaste aamuruskon helmasta. Tämä on Pyhän Hengen voima ja virvoituksen tarkoitus, että hänen kansansa olisi altis sotaan lähden päivänä. Tulee mieleeni Daavid, joka kerran oli siellä paossa Adullamin luolassa ja hänen luoksensa kokoontui tällaisia velkaantuneita ihmisiä, rähjäisiä miehiä. Ja hän sanoi täällä psalmissa 127, minä pidän rauhan, mutta jos sanan sanon, niin he ovat sotaa valmiit. Niin oli tuo miesjoukko valmiina, että jos Daavid yhdenkin sanan sanoi, niin he olivat sotaa valmiit. Ja mä ajattelen tänäkin vuonna, että jos minä sanon täällä sanan vaikka, että pori Kristukselle, no siinä on jo kaksi sanaa, niin meidän tulisi tällainen valmius olla, että sano vain yhden sanan, niin he ovat, että täältä nousee käsi ja minä tahdon lähteä liikkeelle. Tai Suomi Kristukselle, niin me ilmoittaudumme heti niin kuin armeijallakin on valmiusjoukot, että minä tahdon olla mukana, vapaaehtoisesti ilmoittautua, pukea alttiuden kengät jalkaani, rauhan evankeliumia eteenpäin viemään. Ja nyt on ensi vuonna tämä se löytyi, tämä missio, mediamissio myöskin, niin uskon, että Herra haluaa siinäkin, että altis on hänen kansansa sotaa lähdön päivänä ja ilolla se haluaa olla evankeliumia eteenpäin viemässä. Nimittäin Raamatun mukaan myöskin Kristuksen paluukin on myöskin siinä, että me kerromme evankeliumin, kun Raamattu sanoo, että odottaessanne ja jouduttaessanne Herran päivän tuloa. Me voimme jouduttaa sitä viemällä evankeliumia eteenpäin. Ja sitten otetaan tänään viimeiseksi kohdaksi tämä uskon kilpi. Ja se on mainittu siellä seuraavana tässä Efesolaiskirjeen 6. luvun kohdassa. Jakeessa 16. Kaikessa ottakaa uskon kilpi, jolla voitte sammuttaa kaikki pahan palavat nuolet. Meitä siis kehoitetaan ottamaan uskon kilpi. Näitä vihollisen palavia nuolia on monia ja ne tulee eri tahoilta. Me emme voi aina estää niiden nuolien tuloa, mutta me voimme torjua ne. Näiden palavien nuolien tarkoitus alkuperäisessä merkityksessä oli se, että jos ei tätä uskon kilpeä sotilaalla ole edessä, niin tällainen palava nuoli, jos se sattuu niin kuin pääsemään siihen sotilaan varustuksen tai varustuksen alle, niin ymmärrämme, että tämmöinen palava nuoli se sytyttää sen varustuksen palamaan ja tarkoituksena on, että tämmöinen sotilas riisuisi varustuksensa. Ja sodassa taas hölmöintä, mitä voi tehdä, on riisua varustukset. Silloinhan se on ihan ei sotilas voi pärjätä millään, jos hän riisuu omat varusteensa. Ja siksi meillä on juuri tärkeää, että emme riisu niitä missään tilanteessa, että meillä on tämä uskon kilpi, jolla voimme torjua vihollisen hyökkäykset. Kun Jeesus kastensa jälkeen meni erämaahan, hän joutui siellä perkeleen kiusattavaksi. 40 päivän paaston loppupuolella vihollinen ainakin kolmella tapaa Jeesusta kiusasi. Mutta Jeesus torjui nämä kaikki. Millä? Uskon kilvellä, joka on Jumalan sana. Psalmi 18 ja 30 sanotaan, Jumalan tie on nuhteeton, Herran sana tulessa koeteltu.
Hän on kaikkien kilpi, jotka häneen turvaavat. Tässäkin meillä on turva Jeesuksessa. Hän on kaikkien kilpi, jotka häneen turvaavat. Ja hänen sanansa on tulessa koeteltu. Ja niin kuin sanotaan, että tulihan ei enää voi iskeä sinne, missä tulta on jo ollut. Ja Herran sana on aina tulessa koeteltu. Se kestää kyllä nämä kaikki. Menestysteologia sanoo, että uskovalla ei tule koskaan tällaisia tilanteita eteen, mutta joskus jopa meidät laitetaan niihin. Mutta me voimme selviytyä voittajana ja vahvempana tulla takaisin. Hebrealaiskirjeen 11 ja 33 sanotaan näistä uskon ihmisistä näin. Uskon kautta he kukistivat valtakuntia, pitivät vanhurskautta voimassa, saivat kokea lupauksien toteutumista, tukkivat jalopeurain kidat ja jakeessa 34 sammuttivat tulen voiman. Näiden pahan palavien nuolten voiman. Sammuttivat tulen voiman. Tulee heti mieleeni Danielin kirjasta tämä Sadrak, Meesak ja Abednego, jotka ehyellä sydämellä olivat Jumalalle antautuneet ja siellä se pätsi kuumennettiin 7-kertaisesti ja jokainen, joka ei kumartanut sen maan kuningasta Nebukadnessaria, heitettiin tähän tuliseen pätsiin. Ja Sadrak, Meesak ja Abednego eivät halunneet kumartaa tämän maailman kuningasta ja niinpä heidät sitten lähdettiin viemään sinne tuliseen pätsiin. Mutta siellä tulessakin ollessaan nämä hämmästyksekseen totesivat, että tuollahan ne kävelevät vapaina tulessa ja neljäs on näöltään Jumalan pojan kaltainen, eli oli jo Jeesus heidän kanssaan siellä. Sammottivat tulen voiman, tai voitaisiin sanoa, että tuli ei kyennyt heihin. Pahan palavat nuolet eivät voineet satuttaa Sadrakia, Meesakia ja Abednegoa. Eivätkä voi satuttaa meitäkään, jos olemme Jumalalle ehyellä sydämellä antautuneet. Uskon kilpi tulee olla pyhällä hengellä voideltu. Toisen Samuelin kirjan 1.21 sanotaan näin. Te kilpoan vuoret, älköön teille kastetta tulko, älköön sadetta, älköön peltoja, joista anteja uhrataan. Sillä siellä on pois viskattuna sankarien kilpi, Saulin kilpi, öljyllä voitelematonna. Eli tämä oli aivan kuin varoituksena siitä, että Saul oli kerran hylännyt Herran. Ja Daavidilla oli tämä voitelu. Pyhä henki oli voidellut Jeesuksen ja hän teki pyhän hengen voimassa työtä ja mekin tarvitsemme pyhän hengen voitelua ja voimaa tässä sodankäynnissä. Kun me kierrämme, meillä on alttiuden kengät ja kuljemme Jumalan asioilla, niin mekin tarvitsemme öljyä, jotta voimme käyttää sitä sekä puolustukseen että sitten myöskin maailman valloitukseen evankeliumin nimessä. Ja tässä oli aivan kuin varoituksena siitä, että pois on viskattuna Saulin kilpi öljyllä voitelematonna. Että pyhä henki antaa meillekin sen voiman ja taidon käyttää tätä uskon kilpeä. Psalmissa 91 ja 4 sanotaan ihanasti, mutta otetaan siitä muutama jae alkuun. Joka korkeimman suojassa istuu ja kaikki valtia varjossa yöpyy, se sanoo, Herra on minun turvani ja linnani, hän on minun Jumalani, johon minä turvaan. Sillä hän päästää sinut linnustajan paulasta, turmiollisesta rutosta, sulillansa hän sinua suojaa, sinä saat turvan hänen siipiensä alla, hänen uskollisuutensa on kilpi ja suojus. Jumalan läsnäolo ja hänen uskollisuutensa. Jeesuksenkaan ei tarvinnut minkään kiusauksen kohdalla taipua vihollisen niin kuin hyökkäysten kohdassa, koska hän luotti siihen, että Jumala on uskollinen. Jumalan uskollisuus on kilpi ja on suojus. Missään tilanteessa, tai me emme joudu mihinkään sellaiseen tilanteeseen,
missä Jumala olisi meitä hyljännyt, vaan hän on uskollinen kaikessa tilanteessa. Siksi meidän ei tule uskoa vihollisen valheita, jossa hän uskottelee meille, että no niin, Jumalakin on sinut hyljännyt, et selviä tästä taistelusta, tai nämä pahan palavat nuolet, niitä on niin paljon ja ne tulevat niin ovelalta taholta ja kaikkea tätä, mitä vihollinen voi yrittää syöttää. Vaan meidän tulee edelleenkin tässä taistelussa kohdistaa katseemme Jeesukseen ja olla varmoina sitä, että hän on meidän kanssamme jokaisessa tilanteessa. Hänen uskollisuutensa on meidän kilpemme ja suojamme. Meidän uskon kilpemme on myöskin anteeksi antava mieli. Efesolaiskirje 4 ja 26 sanotaan näin. Vihastukaa, mutta älkää syntiä tehkö. Älkää antako auringon laskea vihanne yli. Älkääkä antako perkeleille sijaa. Tässä on ohjeita meille keskinäiseen yhteyteen ja vihollisen vastustukseenkin. Emme voi sille mitään, että olemme ihmisiä ja kuljemme täällä ja varmasti välillä loukkaammekin toinen toisiamme ja näin. Mutta tärkeää olisi se, että meillä olisi aina halu sopia riidat, pyytää anteeksi ja myöskin antaa anteeksi toinen toisillemme, jos meillä on moitetta toista vastaan. Älkää antako viholliselle sijaa elämässänne. Tämä on edelleenkin ajankohtainen ja tärkeä. Täällä psalmissa 55 ja 13 Jumalan mies sanoo, sillä ei minua herjaa vihollinen, sen minä kestäisin. Eikä minua vastaan ylvästele minun vihamieheni, hänen edestään minä voisin lymytä, vaan sinä, minun vertaiseni, minun ystäväni ja uskottuni, jonka kanssa me elimme suloisessa sovussa, yhdessä vaelsimme Jumalan huoneeseen juhlakansan kohinassa. Ei ole yksi eikä kaksi ihmistä, jotka ovat hengellisessä sodankäynnissä kokeneet suuren häviön sen tähden, että ei ole ollut armahtavaisuutta ja anteeksiantoa toiselle uskovalle. On haluttu jättää asiat sopimatta. Pikkuhiljaa on alkanut sydämeen kerääntyä sellaista katkeruutta, vihaa, anteeksiantamattomuutta. Ja hetken päästä ollaan koettu sitä, kuinka vihollisen tällaiset palavat nuolet ovat saaneet tulla niin, että jätetään vaellus kesken. Mutta muistetaan, että ne ovat aina niitä vihollisen juonia ja hyökkäyksiä. Emme voi estää niitä tulemasta, mutta se, minkä voimme tehdä omalla kohdallamme, on se, että haluamme sydämestämme antaa anteeksi ja siunata, jos meille näin on käynyt. Rukoilla sen ihmisen puolesta, joka meitä ehkä on loukannut. Ja sillä tavalla voimme voittaa nämä taistelut. Joku sanoo näin, että emme anna anteeksi unohtamalla, vaan unohdamme antamalla anteeksi. Siis kerta toisensa jälkeen aina me päätämme antaa anteeksi ja elää rauhassa ja sovussa keskenämme. Sananlaskut 2 ja 7 sanotaan, oikeamieliselle hänellä on tallella pelastus kilpinuhteettomasti vaeltaville. Jumalan koko sota asuu päälle puettuna. Kaikessa voimme pahana päivänä tehdä vastarintaa ja kaikki suoritettuamme pysyä pystyssä. Sen tähden otetaan yllemme Jumalan koko sota asuu, jotta me voimme todella Jeesuksen avulla pärjätä tässä taistelussa ja voittaa todella. Tänään käytiin lävitse 4 näistä sotavarustuksen osista ja sitten ensi kerralla käymme vielä loput 3 lävitse. Eli vielä osa 3 on tässä tulossa, mutta kiitos sulle, kun sä olit katsomassa tätä lähetystä ja saako Jumala sana tehdä työtä, kirkastaa Kristusta meille ja kirkastaa Jumalan sanaa ja niin me voimme olla niitä Kristuksen sotilaita, jotka todella voimme Herran avulla näitä kaikki tehdä, mihinkä Jumala on meidät kutsunut. Rukoillaan vielä lyhyesti.
Kiitos Jeesus siitä, että olemme saaneet tänään oppia, Herra, sinun sanastasi. Ja kiitos, että opetat, Herra, meitä. Opetat meitä, Herra, sotimaan ja käyttämään sanaasi oikean ja oikeassa mielentilassa. Ja anna todella, Herra, meidän elämässämme vallita kaikki nämä, mistä tänään opiskelimme ja luimme, Herra, totuuden vyö, että se on lujasti paikallaan kiinnitettynä. Kiitos vanhurskauden haarniskasta, lahja vanhurskaudesta Kristuksessa Jeesuksessa. Kiitos, että haluat Pyhän Hengen kautta antaa voiman ja alttiuden rauhan evankeliumia kohtaan. Kiitos Jeesus, että saamme alttiutta pyytää sinulta ja sinä haluat antaa sitä. Ja kiitos Herra siitä, että meillä on Kristuksessa myöskin uskon kilpi, jolla todella voimme kaikki pahan palavat nuolet sammuttaa. Kiitos Jeesus, että siunaat meitä ja siunaa jokaista Kristuksen sotilasta tässä taistelussa. Ja kiitos Herra siitä, että todella sinun avullasi me ja ohjeillasi Herra, me saavutamme voiton. Kaikki suoritettua me pysymme pystyssä ja saamme jatkaa eteenpäin aina taivaaseen päämäärään saakka. Jeesuksen nimessä olkaa siunatut. Aamen.